Jahas, tervehdys vaan. Täällä ollaan nyt itsenäisyyspäivä Savottaa viettämässä ja kolmas video tähän videosarjaan. Eli on lauantai-päivä ja ollaan täällä Männikössä harvennushommissa. Siellä aikaisempi video oli semmoinen kuin tulevaa Savottaa ja nyt ollaan parhaillaan sillä alueella harventamassa. Ja ajattelin pikkasen näyttää tätä aluetta, mille tämä nyt näyttää, kun tässä on kolme tankillista sahattu. Meikäläisellähän on tässä taktiikkana semmoinen, että näitä puita ei kasata täällä tässä vaiheessa laisinkaan, vaan ne sahataan tänne sikin sokin, niin kuin näkyy. Ja tämä puutavaralaji, mitä täältä nyt tulee, niin tämähän on lähinnä kuitupuuta, mäntykuitupuuta ja sitten tuommoista polttopuuta sen lisäksi. Tässä näkyy vaikka tämmöisiä metrin mittaisia polttopuukalikoita. Männikköä on tosiaan tää metsä, niin kuin tästä kuvasta näkyy, pikkasen riukuntunutta tuo latvapuoli. Mutta kyllä tästä vielä hyvän metsän vielä saa. Täytyy sanoa, että koskaan en ole ollut näin hyvässä metsässä tekemässä harvennushakkuuta. Tässä on todella joutuisaa tehdä, sahata näitä puita. Että yleensä meikäläisen hakkuut on enemmän ollut semmosia kuusikoharvennuksia ja kuusissa on tunnetusti paljon oksia sahattavana. Mutta tässä meikäläinenkin tämmönen harrastelijasahuri pääsee jo aika hyvin päivätuotoksiin. Ja nämä puut tosiaan ajetaan täältä mönkiellä pois ja kuljetussuunta on suunnilleen tuonne päin. Siinä on ojaa välissä, siihen pitää jonkunlainen silta viritellä sitten keväällä, kun näitä puita ruvetaan ajamaan. Nämähän tosiaan viettää talven nämä puut täällä, että sitten kun lumet ovat sulaneet riittävästi, niin sitten näitä vasta keväällä ajetaan. Ajetaan tuonne tien varteen. Niin kuin eilisiltä videolta näette, niin se ei se oikein se mönkiä kuille tämmössä hangessa laisinkaan. Tai jotenkin kulkee, mutta melko huonosti. Tässä on nyt, sanoinko minä, 3,5 tankillista suunnilleen sahattu ja pieni evästauko pidetty. Kello on about 12:30, samoin kuin eilen. Päivä on valoisimmillaan tällä hetkellä. Ja semmoinen 2 tuntia tässä on tehokasta työaikaa tai valoisaa aikaa jäljellä. Voidaan sitä tietysti lampun kanssa vielä sahata, jos haluaa. Se on vähän semmoista ja tämmöistä touhua sitten. Mutta eipä tästä tämä homma jatkuu ja harvennus etenee tuonne suuntaan semmoinen, olisiko tässä semmoinen 50 metriä vielä männikköä jäljellä tonne päin ja sit siellä tulee oja ja alkaa tommonen isompi metsä sen takana.
Joo, eipä muuta tällä kertaa. Minä jatkan täällä hommia ja sillä lailla. Morjens!